Joo, kello tuleekin jo kohta 3. Se puoli saa latautua siinä. Mutta en tiedä miksi minä taas kuvaan tällaista videoa. Mä kuvataan nyt ihan huvikseen vaan, mutta siellä on taas 10 astetta pakkasta ulkona. Ei ole sentään 14 astetta sisällä, mutta se on tuolla ikkunan vieressä, niin näyttää tolleen, mutta se olisi taas jälleen kerran hammaspesun aika. Olisi pitänyt olla jo kauan sitten, mutta menikin taas tälleen, että. Mutta joo. Teinkin tässä silleen, että mulla on soitonsiirto taas tuosta käyttöpuhelimesta yhteen näppään puhelimeen. Se on tällä kertaa tämä. No, elikkä siis puhelut tulee tähän puhelimeen. Tämä on siis Nokia 3120 Classic. Tällainen. Joo. Se oli tuossa tuo. Sillä alun perin laitoin sen tähän tuo. Se oli tässä tuo soiton siirto. Tähän tuli nuo puhelut, mutta sitten laitoin se sitten tähän. Tässäkin on näissä molemmissa liittymä. DNA-ripeiden liittymät on. Joten sellaista niin. No. Okei, minä palaan lopettelemaan tätä, kun menee yli 2 minuutin. Niin kestää siirtää Bluetoothilla laitteelta toiselle. Niin